Huomenta. Ollaan tänään täällä Rehtsuon lounaispuolella Ruskon ja Nousiaisten rajaseudulla. Käydään katsomassa toi Perävuoren laavu, että olisiko sinne kuivakäymälään tullut nyt ovi. Viimeksi siellä ei ollut sellaista. Sitten käydään vähän tuota avosuolta katselemassa ja palataan siihen laavulle sitten keittämään kahvit. Tämmönen suunnitelma. Tervetuloa mukaan reissuun. Tämä pätkä tätä Kuhankoonon yhdysreittiä mulla on aikaisemmin tutkimatta. Tässä on aika pitkä pätkä tämmöistä tieuraa, mutta kohta käännetään tonne metsään ja suolle. Täällä on noin ikivanhat kyltit vielä pystyssä, että jos ne huomaa tuolta puitten takaa, niin ei pääse eksymään. Ne on vähän piilossa tuolla. Joo, tässä aika pian ton kyltin jälkeen tää polku kääntyy tänne ylös harjulle ja tää ura jatkuu tuolla alhaalla. Ja muuttuu tosi märäksi ja vetiseksi. Huomasin, että metsänomistaja ilmeisesti oli ajanut autonsa tuohon niin pitkälle, kun sillä järkevästi pääsee. Ja tuolla moottorisaha hommissa. Kävelin siis ajatuksissani pikkasen ohitte tuosta. Tuli sekin todettua, että tasan näille huudille olisi päässyt autolla, mutta eihän täällä mitään semmoista paikkaa, mihin ulkopuolinen saisi laillisesti autonsa jättää, kun ei ole semmoisia levikkeitä. Täältä näkeekin kivasti täältä ylhäältä. Joku penkkikin joskus ollut tässä. Enää ei ole kauhean houkuttelevan näköinen. Katos, täällä on tämmönen vanha katettu retkipöytä. Tätä ei ole missään kartoissa. Tää on ihan lähellä tätä uutta laavua. Hyvä tietää, että tässä on tämmönenkin, että viimeksi kun mä tulin pohjoisen suunnasta ja se laavu oli varattu, niin jos mä olisin tiennyt, että tässä vähän matkan päässä on tämmönen, niin mä olisin kävellyt tähän asti ja jäänyt tähän evästelemään. Nämä molemmat taukopaikat on tässä ihan Nousiaisten kunnanrajan tuntumassa, että tuo Ruskon puolella on tuo vanha pöytä ja tuossa Nousiaisten puolella on tuo uusi laavu. Joo, tämä on tosiaan muutaman vuoden ollut tässä tämä laavu. Ihan tukevan näköinen ja tässä on oma perästä se, että tuossa on tuommoinen puoliseinä tässä etualalla, että sinne pääsee niinku yöpymään sille, että on näkösuoja, mikä on aika kiva. En mä tämmöistä missään muulla laavulla nähnyt. Tuossa on muutama polttopuu. Katsotaan, onko täällä muualla vielä lisää. Mulla on jälleen mukana muutama pieni puu. Joo, täällä on näköjään polttopuita lisää. Ihan kiva. Sen sijaan ovea ei ole käymälään ilmestynyt. En ymmärrä, miksi on jätetty tolla tavalla. Tää on nyt jo muutaman vuoden ollut. Viimeksi mä ymmärsin, kun tää oli ihan uusi, että sitä ei ollut vielä laitettu, mutta nyt alkaa jo ihmetyttää. Täytyy varmaan olla mukana joku oma tarppi tai sadeviitto, joka virittää tuohon niin kuin näkösuojaksi, jos haluaa varmistua, ettei kukaan tule sinne ihailemaan. Mä jatkan tästä vielä vähän pohjoiseen päin ja palaan tähän laavulle sitten keittämään kahvit. Mä haluan tuota suota katsella vähän tarkemmin. Jotenkin suota on taas kaivannut perivetäjä suolle. Ai että kun on hienoa. Tuosta kun tullaan puoli kilometriä laavulta pohjoiseen tuon Perävuoren toiselle puolelle, niin tässä on tämmönen pitkä kuonon nokka niminen niemeke, joka työntyy niin kuin tämän laajan avosuon keskelle ja ikään kuin jakaa sen kahtia. Ja tässä jatkuu sitten pitkospuut yli tonne toiselle puolelle koilliseen.
mutta tästä avautuu siis molempiin suuntiin. Tämä on nyt tänne luoteeseen päin avautuva suonäkymä ja tuolla toisella puolella vielä isompi avosuo. Tämäkin on jo tosi upea. Joo, käydään nyt vielä tuolla toisella puolella, katsotaan miltä siellä näyttää. Joo, tuossa toisella puolella on onkin tuommoinen metsäinen suokaistele edessä, että tässä kannattaa varmaan kävellä tuonne pitkospuille asti, mistä näkee molempiin suuntiin. Sitten saa hyvän näkymän tuonne toiseen avosuohon tarvitsematta kahlata tuolla rämeikössä. Hienot on maisemat, vaikka ilma onkin tämmönen pilvinen ja harvaa. Kyllä suo on aina suo. Kivan näköistä punasammalta ja sitten noita tuppoja ja mättäitä tuolla joukossa. Tuolla on jonkinlainen tommonen kannas tai niemi kärki. Pitäisikö mennä kattoo, jos sinne pääsis käppäilee silleen, ettei ole ihan nilkkoja mätä vedessä. Joo, vähän on tämmöstä pehmeitä, mutta ei sentään tuu ihan vesi läpi. Oli tässä muutama jalanjälki, että on täällä joku muukin käynyt käppäilemässä. Se on aina kiva tulla pikkasen eri kulmasta kattoa, että saa. On enemmän niin kuin luonnon keskellä, kun työntyy tänne avosuolle päin. Kyllä tästä kumisaappaalla pääsisi yli, kun tarpoisi tonne. Täällä ei ole sillä tavalla hiirehiljasta kuin jossain vajosuolla tai muilla suoja-alueilla, missä mä oon käynyt, mutta tää on kyllä niin kuin lähimpänä Turkua oleva tämmönen iso avosuoalue. Todella hieno paikka. Kyllä mä onnistuin, kun onnistuinkin kastelemaan lahkeeni ja kenkäni aika lahjakkaasti tuossa, kun piti järpäisesti oikaista tuosta märän kohdan läpi. No ei se mitään. No niin, mä lähdin nyt takaisinpäin. Ois voinut tietysti jatkaa tuosta pitkospuiden yli ja siellä suon toisella puolella olisi ollut semmonen taukopenkki. Siitä on kuvaa mun aikaisemmalla rehtsua videolla, kun mä tulin siitä suunnasta. Mutta siellä nyt ei pysty tulia tekemään, niin ehkä ei ole mieltä käydä siellä asti kääntymässä pelkästään. Joo, nyt mä tunkin pikkasen eri reittiä näköjään. Tästä näkyy tonne kaakkoispuolen avosuoalueella aika kivasti. Tässä menee kaksi tämmöistä rinnakkaista hyvin tallattua polkua tätä niemekettä pitkin. Tässä on tosiaan aika pitkälläkin pätkällä kaksi rinnakkaista polkua, joissa kummassakin on ihan oma tunnelmansa. Josta menee edestakaisin, niin kannattaa tosiaan kulkea nämä molemmat. Nyt mä menin vähän niin kuin ajatuksissa, niin mä en mitenkään suunnitellut sitä, että mä menen eri reittiä takaisin. Mutta tämä on tosi kiva. Näkyy vähän eri puolille tuota suota kummastakin reitistä. Aika kätevän pieniä puita tuo halkovarastossa oli. Nämä on niin kuin normaalia lyhyempiä, melkein tämmöisiä niin kuin sytykepuita. Näistä on hyvä tehdä vähän sytykkeitä. Voidaan laittaa sitten omia puita lisäksi, niin ei pelkästään näitä tuhattua. Kirveskin näköjään.
retkituoli on kätevä, vaikka ollaankin laavulla, kun tämän saa tähän ihan tulisia viereen. Pääsee tähän lämmittelemään. Mulla on tällä kertaa mukana myös tämmönen lämminkuppi kanttarellikeitto, niin saadaan lämmikettä ihan kunnolla. Tää vesi täytyy varmaan ensin lämmittää tästä. Parempi niin päin. Tämä on silleen kätevä tämä kaksoisgrilli, että tämän oikean puolen se voi pitää laskutilana, jos sitä ei lämmitä. Että se ei kuumene kovinkaan herkästi, vaikka tuolla olisi aika isokin roihu tuolla toisella puolella. Otetaan vielä laskeutua poreen. Tää on ihan kivalla paikalla tää laavu. Tässä on toi avosuo on tuossa ihan kiveheiton päässä, että jos sitä haluaa katsella, niin voi kävellä tuohon polulle tai siitä vähän eteenpäin. Tuossa kunnanrajan toisella puolella nyt avautuu tuommoinen hakkuuaukea, mikä nyt ei välttämättä ole mikään kaunistus, mutta toisaalta se tuo vähän valoa tähän. Tää on muuten aika tiheeseen metsään. Kauhallista täällä on. No niin, katsotaan vielä paperikartasta, missä me ollaan. Mä jätin auton tuohon Jyrkkävuoren tielle lähelle tuota pistettä, jossa tämä reitti kääntyy pois Jyrkkävuoren tieltä kohti pohjoista. Siinä on semmoinen levike, johon saa pari autoa silleen kätevästi. Siitä on vajaa 2 kilsaa tuohon laavulle, jossa nyt ollaan. Mä kävelin siitä vähän matkaa tuohon niemen kärkeen, josta näkyy tuota suota sitten molemmilla puoli. Ja reitti jatkuu tosiaan pohjoiseen sitten kohti Kangenmiekkaa ja Kuhankuonoa. Tää on osa tätä pitkää yhdysreittiä Turusta Kurirahkan kansallispuistoon ja sieltä edelleen Säkylän Pyhäjärvelle. Mutta tämä nimenomainen pätkä tässä on brändätty tämmöiseksi päiväretki reitiksi siten, että tässä on bussipysäkit molemmissa päissä, että jos tänne haluaa tulla yleisillä kulkuneuvoilla, niin se onnistuu ja silloin ei tarvi niin kuin palata samaa reittiä takaisin, vaan voi tämän about 10 kilometrin pätkän sitten kulkea vain yhteen suuntaan. Mutta nämä on kyllä niin hienoja maisemia, että kuten sanottu, niin tuossa Niemenkärjessä kannattaa ehkä kulkea niitä molempia puolia tuota Niemeä, niin näkee sen maiseman sitten kunnolla molemmilta puolilta. Tuo lämpö, mikä tulee tuommoisesta hiiloksesta, niin se on yllättävän rauhoittavaa, kun vähän kumartuu tähän tulen ylle ja antaa sen tulla kasvoihin. Siinä tulee vähän semmoinen saunaefekti. Mä itse asiassa joskus kotona, kun mä pahdan leipää leivänpahtimessa, niin kumarun siihen leivänpahtimen ylle niin kuin haistelemaan sitä leivän tuoksua ja se lämpö tulee kasvoille, niin sillä on semmoinen samanlainen rauhoittava efekti. Sitten voi kuvitella, että on jossain leirinuotiolla.
kiehinen seuraaville, niin on helppo tehdä tulet. No niin, vielä hetken voisi katsella tätä suota ennen kuin lähtee tästä takaisin autolle päin. Kiva retki. Kiva, että olit mukana. Seuraava video onkin sitten ehkä jo luminen. Saa nähdä, että saadaanko tässä ennen joulua vielä joku talvinen joulunen video tehtyä. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin harkitsisi sitä. Mutta me nähdään seuraavan videon merkeissä. Morjesta vaan.